No moro pitkästä aikaa. Ajattelin tässä tehdä tämmösen pikku testivideon tähän sunnuntai-iltaan. Tässä olisi noita HK:n Aito Nakki juustojalopeno nimisiä uutuusnakkeja, ja sehän tuo Gale mä testaili tuossa, ja taisihan se tuo Signaliskin näitä ostaa, ja ilmeisesti testi on myös tulossa. Kaupassa kävin tuossa tänään ja ajattelin sitten testata samalla tämmöstä Turun väkevää sinappia tuohon vähäsen, ja ruokajuomaksi on Pepsi Max, mutta ei siinä. Pitämättä puhetta. Siellähän noita jalopenoja, jalopenon palasia näkyy. Vastataanpa sinapin kanssa. Tässä ei hirveästi tuota juustoa oo, tai se on aika tässä maista. Kyllähän nämä ihan maukkaita nakkeja on. Mutta ei nämä kyllä mitään tulisia oo, eikä mitenkään hirveen juustosiakaan. Hintaa oli 3,99 €, eli 4 €. Täytyy kyllä sanoa, että melko ylihintaisia. 12 kappalettahan tuossa oli tuossa paketissa, ja 4 € hinta, niin on se vähän turhan kova hinta. Mutta ihan hyviä nakkeja. 4 voisi antaa 3,5/5. Mutta niin kuin sanoin, niin ei mitenkään tulisia. Eikä juustosiakaan. Vaikka juustoakin tuossa pitäisi tosiaan olla. Joo. Tämmönen pikku testipätkä tähän sunnuntai-iltaan. Palataanpa taas asialle. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on